Ennen kuin lähdet vesille, niin on hyvä unohtaa kiireet ja keskittyä ja rauhoittua siihen tekemiseen ja kääntää se asenne sinne turvallisuuspuolelle. Ja siinä vaiheessa viimeistään, kun siirtyy veneeseen, niin pukea pelastusliivit päälle lapsille mieluiten jo laiturilla. Ja sitten veneessä on ensimmäisenä asiana ehkä hyvä tarkistaa moottorin voitolu ja polttoaineet, jäähdytinnesteet. Vesillä liikuttaessa on tietenkin tärkeää, että voi luottaa moottoriin ja on hyvä käyttää polttoainetta, joka ei kerrytä bakteerikasvustoa polttoainejärjestelmiin. Tässä luotan nesteen ProDieseliin. Sen jälkeen sitten onkin mukava lähteä nauttimaan Suomen upeasta saaristosta.